I'm from your head. Might be those drugs you've been taking, or that alcohol you've been taking, or perhaps you are just so lonely. Well, Mr. Beard? Tässä tosiaan nyt rytinä tuossa mun oven takana ja alkaa noin päihteet olla niinku loppu. Mä en tiedä kuunteleeks kukaan enää sitä tän lähetystä, mikä on nyt tulille käytännössä ympäri kellon, mutta ehkä joku vois vähän jeesi. Tää on täällä tornissa. Ja mitä mä sitten kuuntelen? Ei helvetti, on pakko tehdä jotain. No nyt on kyllä maailman loppu, kun säkin tuu tulos. No radio puukivuuki ei kuulu, jos joku etee jotain just nyt. Oot sä ihan sekasi. Joo, no ennen kuin sä lähet mihinkään, niin ammut tosta pari pulloa, et tietää, että oot selvinpäin. Tai ainakin tarpeeksi.